Kultaa! Kullat, herätys! Herätkää jo! Äiti, miksi näin aikaisin? Herätystyhmä pikkusisko. Mä en oo mikään mä en oo mikään tyhmä. Mä menen äidille. Äiti, Vanessa kiusaa. Ihan oikeesti. Se syyttää vaan. Ei kun. En kiusaa. Oikeasti. Te molemmat kiusit toisianne. Sä vaan haluatte huomiota. Ei. Kun Carly kiusaa. Vanessa sä kiusat yhtä samalla tavalla kuin Carly kiusaa sinua. Enhää. Ai niin, Carly. Mulla oli sinne asia. No mitä? Jos minä tänään pitää ne bileet, mitä sanoin, niin sinun pitää vastata tänään pikkosiskoa. Mitä? Nehän on seiskoluokkalaisten bileet. Siis mitä mä bileen täällä. Ihan pikkosisko voi tulla, kun se on vasta 7. Ja bileet ja pikkosisko tai ei bileitä ja myös pikkosisko. Miksi elämä on näin tyhmää? Carly. Suuttuuks äiti? Joo. Mutta uskon kyllä, että hän pitää bileisiin. Jee, mä pääsen bileisiin. Niin. Mä menen laittautuu. No, et sä tarvii mitään laittautua. Tarviinpas. Mä vihaan äitiä. Kaikkea. Miksi äiti pitää noin tylyä? Miksi äiti ei koskaan voi antaa mun mitään bileet ilman pikkusiskoa? Puhu sille. Mut äiti, mä menen nyt laittautuu. No mene kulta vaan. No niin äiti, kiitos kun sä pilasit tän video. Kiitos.